korisarja on irroteltu ja hapatahan sieltä löytyi silleen mukavasti, että kuski on oven alta, niin sehän on helma kadonnut kokonaan ja sitten sinne joutuu vähän rakentaa pokkausta sinne taakse. Kohtuu helppo, simppeli homma ja helmat löytyy koko matkalle uudet molemmin puoli. Ja sitten täällä kuskin puolella takana, niin se on oikeastaan hapaantunut vaan näistä, mistä on korisarja mennyt kiinni. Niin se on kohtuu easy sieltä korjata vielä ja mä jostain ton pokkauksen alapuolelta leikkaan koko matkalta auki ja pistehitset auki ja uusi helma paikalleen siihen ja sitten päästään tänne apparin puolelle. Tää on paljon paremmassa kunnossa. Täällä on sama kuin kuskin puolella takana, eli noista korisarjan kiinnikkeistä se on hapaantunut vaan mädäksi. Mutta ei juuri mitään maata mullistavaa täällä havaittavissa. Samalla tavalla helma poikki ja uusi helma tilalle. Kaikki löytyy. Muutenhan tässä autossa on pohja kohtuu järkevässä kunnossa. Jotain pintaruosteita täältä löytyy, mutta pohjassa ei mitään. Rungossa nyt on tietysti pintaruostetta jonkin verran, ei mitään lahoa. Tossa näkyy sitä kuskin puolen lahot. Mutta muuten oikein järkevän näköinen oloinen ja näköinen kapistus. Kyllä tästä vielä saadaan reissureki.